Hei ja lämpimästi tervetuloa podcastiimme. Minä olen Mika. Moni miettii, voiko suomea oikeasti oppia kotona, ihan ilman opettajaa? Onko se mahdollista vai tarvitaanko aina kurssi, kirja tai joku, joka korjaa? Hei myös minulta. Minä olen Anna. Tämä kysymys on hyvin inhimillinen. Olen kysynyt samaa itseltäni monta kertaa. Alussa minulla oli epäilyksiä. Ajattelin, että ilman opetusta oppii vain hitaasti tai ehkä väärin. Mutta kotona tein tärkeän löydön. Mikä se oli? Kotona minulla oli rauha. Kukaan ei katsonut minua. Sain tehdä virheitä. Sain sanoa asiat väärin, nauraa ja yrittää uudelleen. Huomasin, että oppimisen ei tarvitse olla äänekästä. Usein se tapahtuu hiljaa, sivussa. Tiedän tunteen hyvin. Monen mielestä oppiminen tarkoittaa istumista, kirjoittamista ja ajattelua. Mutta usein opimme enemmän kuin vain elämme. Juuri niin. En vain opiskellut suomea, vaan kutsuin sen kotiini. Ruoanlaiton aikana radiossa soi suomea. Siivotessa kuulin ääniä. En ymmärtänyt kaikkea, mutta se ei haitannut. Kieli oli läsnä ja kuului yhtäkkiä asuntooni. Ja lopulta jokin tarttuu. Kyllä, yksi sana, yksi ääni, yksi tunne. Muistan, kuinka kattauksen aikana sanoin hiljaa. Lautanen, veitsi, lasi. Se ei ollut suunnitelma, vain uteliaisuus, mutta juuri se oli oppimista. Se on kaunis hetki. Minulla oli samankaltainen kokemus. Kuuntelin äänikirjoja siivotessa. Aluksi se oli vain ääntä. Myöhemmin huomasin ymmärtäväni lauseita. Hyvin hitaasti. Tärkeä seikka on myös lempeys. Kotona saa olla hidas. Jos yksi päivä on ilman suomea, se ei ole virhe. Seuraavana päivänä jatketaan. Tämä asenne poistaa paljon painetta. Ja paine on usein oppimisen suurin vihollinen. Kyllä, suomen opiskelu kotona ei tarkoita, että pitää tehdä paljon joka päivä. Se tarkoittaa, että kieli saa tulla osaksi omaa elämää. Ilman pelkoa. Ehkä juuri tämä on vastaus alun kysymykseen. Kyllä. Suomea voi oppia kotona. Ei täydellisesti, ei nopeasti, mutta aidosti. Ja juuri se tekee eron. Puhutaan nyt pienistä tottumuksista, jotka auttavat suomen opiskelussa kotona. Moni ajattelee tottumuksista suuria suunnitelmia. Minulle ne ovat pikkuaskeleita, jotka sulautuvat arkeen helposti. Aloitan mielelläni kuuntelemalla. Joka aamu soi noin 10 minuutin ajan helppo podcast. Ei kovaa, vaan taustalla. Kun teen kahvia tai laitan keittiötä kuntoon, suomi on vain läsnä. Pidän tuosta. Minulla se on usein musiikki. Yksi suomalainen laulu aamulla, joskus hampaiden pesun aikana. En laula hyvin, usein väärin, mutta kovaa. Se ei haittaa minua. Suu herää ja kieli lähtee liikkeelle. Se tuntuu leikiltä, ei opiskelulta. Minulla on myös pieni puherutiini. Joskus seison hetkeksi peilin edessä. Sanon vain 2 lausetta. Hei, ja sitten päivän suunnitelma, hyvin yksinkertaisesti. Esimerkiksi, tänään työskentelen kotona tai menen myöhemmin kauppaan. Se vie alle minuutin, mutta tuo Suomen päivään. Se on kaunista. Minulla tapa on enemmän illalla. Kirjoitan vihkoon 3 lyhyttä lausetta. Ei pitkiä tekstejä, ei korjausta, vain ajatuksia. Esimerkiksi, tänään oli rauhallista. Keitin keittoa ja olen väsynyt. Joskus luen lauseet ääneen, joskus hiljaa. Kirjoittaminen auttaa paljon pitämään sanat tallessa. Se näyttää myös, että 5 minuuttia riittää usein. Tuntia ei tarvita. Säännöllisyys on tärkeämpää kuin pituus. Pienet annokset, mutta usein. Minua auttaa myös paikka. Suomi-vihkoni on aina samassa kohdassa. Näen sen automaattisesti. Näkyvyys on hiljainen muistutus. Ei tarvitse erikseen muistaa, se vain on siinä. Aivan. Käytän joskus ajastinta.
5 minuuttia kuuntelua, sitten se soi. Lopetan heti, vaikka kohta olisi jännittävä. Näin se pysyy kevyenä, ilman stressiä. Pysähdykset ovat yhtä tärkeitä. Vapaa päivä voi tehdä hyvää. Sen jälkeen Suomi tuntuu usein tuoreemmalta. Tottumukset elävät hyvästä fiiliksestä, eivät pakosta. Koen saman. Tauon jälkeen minulla on taas enemmän intoa. Ilo on tärkeä osa oppimista. On tietenkin asioita, jotka eivät toimi. Halusin kerran opetella kieliopin listoista joka päivä. Muutaman päivän päästä olin vain väsynyt, niinpä lopetin. Nyt opiskelen kielioppia enemmän yhteydessä, lukiessa tai kuunnellessa. Minulla oli sama kokemus ison oppikirjan kanssa. Se oli arkeen liian raskas. Käytän sitä nyt vain, kun minulla on tarkka kysymys. Se sopii minulle paremmin. Tottumukset saavat muuttua. Mikä auttaa tänään, ei ehkä auta huomenna. Se on normaalia. Minulle sopii helppo muistilause. 1 pieni askel päivässä riittää. Kyllä. Ja nämä pienet askeleet kasaantuvat aivan hiljaa. Illalla teen joskus vielä jotain muuta. Katson sarjoja suomenkielisillä tekstityksillä. Jos sana osuu silmään, pysäytän hetkeksi ja luen sen 2 ääneen. Usein se jää mieleen ilman muistiinpanoa. Tekstit antavat turvaa. Kuulee ja näkee samalla. Tahti tuntuu rauhallisemmalta. Nämä pienet teot näyttävät, että suomea voi oppia kotona. Ei täydellisesti, mutta elävästi. Juuri se tekee tottumuksista vahvoja. Ne mukautuvat elämään. Nyt sukellamme aiheeseen, joka on monella läsnä melkein joka päivä. Kyse on virheistä. Minulle virheet olivat pitkään hyvin näkyviä, kun opiskelin suomea. Yksi ensimmäisistä isoista hetkistäni oli ruokakaupassa. Halusin ostaa kilon omenoita, mutta sanoin sanan vain yksikössä. Myyjä laittoi alle 1 omenan. Tulin heti kuumaksi, mutta aloin myös nauraa. Nauru auttoi minua jatkamaan puhumista. Tiedän tunteen hyvin. Virheet olivat minullekin päivittäisiä vieraita. Vahvin hetkeni oli postissa. Sekoitin sanat kirje ja kirjekuori. Pyysin isoa kirjettä ja sain paperia. Seisoin hämilläni ja näytin käsilläni muodon. Se oli hankalaa, mutta kotona huomasin yhden asian. Olin puhunut ja tullut ymmärretyksi ilman täydellisiä sanoja. Juuri se on tärkeää. Virheet näyttävät, että puhut. Ilman puhetta ei tule virheitä eikä edistystä. Aloin kirjoittaa hauskat virheeni vihkoon. En syyttääkseni itseäni, vaan nauraakseni myöhemmin. Kun luen niitä nyt, näen varmuuteni kasvun. Teen samaa. Kutsun vihkoani virhesafariksi. Näen siellä, mitkä virheet toistuvat usein. Minulla ongelma on partitiivi, kuten omena ja omenoita. Kirjoitin pitkään pidän kahvi enkä pidän kahvista. Kerran joku nauroi lempeästi ja selitti eron. Sen jälkeen sääntö pysyy mielessäni. Minulta kesti oppia sana vesi partitiivissa vettä. Tällaiset pienet kivut jäävät mieleen. Hieman kipua auttaa muistamaan ja nauru auttaa jatkamaan. Kyllä. On myös syviä turhautumisen kausia. Jonkin ajan kuluttua ymmärsin vähemmän kuin ennen. Se oli raskasta. Silloin vaihdoin näkökulmaa. En kuunnellut jokaista sanaa, vain kielen melodiaa. Muutaman viikon päästä sanat palasivat. Tuo on todella hyvä huomio. Minulla oli samanlainen vaihe lukemisessa. Katsoin joka toisen sanan sanakirjasta ja väsyin. Lopulta jätin sanakirjan ja luotin kontekstiin. Aluksi ymmärsin epätarkasti, mutta teksti kulki sujuvammin. Myöhemmin tarkkuus palasi itsestään. Siis irti päästäminen auttoi. Kyllä. Se tuntuu kuin pyöräilisi ilman apupyöriä.
Alussa meno huojuu ja virheitä tulee. Sitten jatkat eteenpäin huomaamattasi. Edistys tulee usein hiljaa, se ei koputa ovelle. Huomaat sen joskus vasta jälkeenpäin. Juuri niin. Luin hiljattain kirjasta pätkän ilman sanakirjaa. Huomasin vasta lopuksi, etten tarkistanut yhtään sanaa. Se on pieni voitto. Nämä pienet voitot antavat energiaa. Juhlin niitä tietoisesti. Joskus hymyllä, joskus liikkeellä, joskus vain levolla. Minulla on myös pieni rituaali. Hyvä kahvi ja hetki hengähtää. Se kertoo, olet mennyt eteenpäin. Rauhallisina päivinä katselen vanhoja virheitäni. Teen sen lempeästi, en kriittisesti. Näen, kuinka paljon on muuttunut. Se vähentää jännitystä. Edistystä on myös rauhallisemmassa mielessä, ei vain uusissa sanoissa. Juuri niin, silloin virheet kevenevät. Ne muuttuvat osaksi matkaa. Tällä matkalla saa kompastua. Kyllä, kompastuminen kuuluu asiaan. Joskus se tuo jopa hymyn. Päätämme tämän aiheen nyt. Virheitä jää, mutta ne kantavat meitä eteenpäin. Ehkä olet saanut jo monia vinkkejä suomea opiskellessasi. Jotkut auttoivat, toiset vain sekoittivat. Juuri siitä haluamme nyt puhua. Siitä, mitä olemme oppineet muilta ihmisiltä, kuin huomaamatta oikeassa elämässä. Joo. Kukaan ei opi kieltä yksin. Aina on jossain joku, joka sanoo lauseen, joka jää mieleen. Joskus tajuaa vasta myöhemmin, kuinka tärkeä se hetki oli. Minulle se oli ensimmäinen tandemparini. Hän oli Liisa, hyvin kärsivällinen. Hän sanoi minulle kerran, virheet ovat musiikkia. Kun joku kuulee virheitä, hän tietää, että puhut ja olet rohkea. Tämä lause vei minulta paljon pelkoa. Se on todella kaunis kuva. Minun ensimmäinen opettajani sanoi jotain muuta, mutta yhtä tärkeää. Kuuntele kahdesti, puhu kerran. Se rauhoitti minua. En vastannut heti, vaan annoin lauseen hetken elää. Se auttoi minua kuuntelemaan paremmin ja puhumaan selkeämmin. Ystävä Turusta antoi minulle hyvin käytännöllisen vinkin. Keskustelussa kannattaa esittää vastakysymys. Jos en ymmärtänyt jotain, kysyn vain, miten tarkoitat? Näin keskustelu pysyi elävänä ja opin lisää ilman stressiä. Naapurini antoi minulle neuvon, joka auttoi paljon. Hän antoi äänikirjan ja sanoi, kuuntele ensin, lue vasta sitten. Pääni tunsi jo äänen. Kun näin tekstin myöhemmin, se tuntui tutulta. Sain myös neuvon lukea lastenkirjoja ääneen. Aluksi se tuntui hieman oudolta, mutta arjen helpot sanat jäivät nopeasti mieleen. Luinkin silloin Peppi Pitkätossua. Lauseet ovat lyhyitä ja eläviä. Ääneen lukiessa leikin äänillä. Opin painotusta ja rytmiä huomaamatta. Eräs valmentaja sanoi minulle kerran, puhu kuin näyttelijä, mutta tunne kuin oma itsesi. Se auttoi minua vapautumaan. Myös musiikki on antanut minulle paljon. Kuorossa kuulin, miltä kieli kuulostaa, kun se virtaa. Tauot, hengitys, rytmi, kaikki kuuluu mukaan. Pelienkin avulla opin. Suomi Scrabble oli raskasta, mutta myös hauskaa. Opin uusia sanoja ikään kuin huomaamatta. Samaan aikaan ymmärsin, ettei jokainen neuvo sovi. Jotkut vinkit tuntuvat vääriltä. Esimerkiksi se, että jokainen virhe korjataan heti. Se pysäytti puheeni. Minulla oli sama kokemus liian tiukkojen opiskelusuunnitelmien kanssa. Olen oppinut testaamaan neuvoja, kuten kenkiä. Niiden on oltava sopivia. Aivan. Jotkut neuvot kulkevat kanssamme pitkään, toiset voimme päästää irti. Kun katsomme taaksepäin, näemme matkallamme monia ääniä.
ja jokainen ääni on antanut pienen palan. Usein kärsivällisyys, rohkeus ja luottamus kasvavat muiden ihmisten kautta. Näin syntyy askel askeleelta oma polku. Nyt siirrymme aiheeseen, miten pysyä mukana. Kyllä, pitää Suomi pitkään läsnä. Moni aloittaa innolla, mutta kadottaa rytmin viikkojen jälkeen. Tiedän sen. Motivaatio vaihtelee kuin sää. Mitkä keinot auttavat, kun energia laskee? Luotan rutiiniin, en mielialaan. Esimerkiksi kuuntelen uutisia tiskatessa. Liität siis kielen kiinteisiin tekoihin. Aivan. En mieti, onko minulla fiilistä. Teen samaa lenkillä. Podcast soi ja kilometrit katoavat. Pidän ideasta. Liike avaa pään. Joskus vaihdan musiikin äänikirjoihin. Valitsetko kevyitä teoksia vai paksuja romaaneja? Usein kevyitä dekkareita. Jännitys vetää minut eteenpäin. Jännitys on täydellinen pysyvyyteen. Lopetan joskus luvun keskellä huippukohtaa. Sitten odotan jo seuraavaa kertaa. Hyvää kikka. Teen samaa sarjojen kanssa. Pysäytän 20 minuutin jälkeen ja lähden pois. Näin uteliaisuus pysyy korkealla. Juuri niin. Uteliaisuus voittaa pelkän kurin. Minulla on myös viikoittainen Suomi-ilta kavereiden kanssa. Oi, kerro lisää. Kokkaamme yhdessä, puhumme vain suomea ja pelaamme korttia. Kuulostaa ihanalta. Jokainen tuo uuden sanan ja selittää sen. Näin syntyy yhteisö ja kieli kasvaa. Sääntö on rento. Jos joku puuttuu, tapaamme verkossa. Joustavuus pitää ryhmän elossa. Kuuntelijamme voivat myös järjestää pieniä suomitreffejä. Ehkä kerran kuussa. Enemmän ei tarvita. Joskus kirjoitan ostoslistat vain suomeksi. Teen samaa, mutta reseptien kanssa. Keksitkö muita tapoja pitää Suomi näkyvissä? Kyllä, käytän puhelimen muistutuksia suomeksi. Esimerkiksi, Hälytys sanoo 9. Juo vettä. Tietysti suomeksi. sama lause toistuu joka päivä. Aivan. Viikon jälkeen se kuulostaa tutulta. Puhun myös koiralleni suomea. Ja ymmärtääkö hän sinua? Hän tajuaa sävyn, ei kielioppia. Mutta se on hauskaa. Eläimet ovat täydellisiä kuuntelijoita. Totta. He eivät koskaan korjaa. Kasvinikin kuulevat paljon suomea tarinoissa. Todella viehättävää. Nauru auttaa, liika vakavuus vie voiman. Hyvä lause. Kirjaan sen mieleeni. Mika, onko sinulla aikoja, jolloin Suomi melkein katoaa? On, kun työ stressaa. Silloin ajattelen äidinkielelläni. Mitä teet palataksesi? Asetan mikrotavoitteen, vaikka 5 minuutin lukemisen. Kun aloitan, haluan usein jatkaa pidempään. Aloitus on puolet työstä. Juuri niin. Menestys rakentuu pienistä hetkistä. Suunnittelen joka viikolle kohokohdan, esimerkiksi Suomen keikan. Opitko siellä uusia sanoja? Kyllä, ja tunteita mukaan. Silloin ne pysyvät. Tunne liimaa kielen kiinni. Kuuntelijamme voivat valita lempilaulun ja tuntea sen. Kirjoittakaa meille, mikä laulu kulkee kanssanne. Ehkä syntyy ihana soittolista. Pidämme Suomen esillä kutsumalla sen, emme pakottamalla. Siinä kaikki tiivistetysti. Olemme melkein matkamme lopussa, Anna. Kyllä, aika lensi tänään todella. Puhuimme paljon Suomesta arjessa. Todella paljon, ja jokainen osa rakensi rauhassa edelliseen. Tunnen, kuinka eheäksi keskustelumme on tullut. Minäkin.
Ehkä kuulijamme tuntevat saman juuri nyt. Mikä osio oli sinulle rakkain tänään? Pidin virhesafarista paljon. Se näyttää rohkeuden ja huumorin. Totta. Virheet tekevät meistä eläviä. Entä sinä, mikä osa jäi mieleen? Ajatus kielen sitomisesta rutiineihin oli minusta vahva. Se tuo Suomen näkyviin ilman painetta. Ehkä jotkut kuulijat kokeilevat heti uutta rutiinia. Se ilahduttaisi minua kovasti. Minuakin. Kirjoittaminen auttaa pysymään mukana. Kirjoittamisesta puheen ollen kohotan kahvikuppini taas huomenna. Silloin tanssin keittiössä, lupaan. Haha, mahtavaa. Asuntomme muuttuvat pieniksi kielilavoiksi. Se kuulostaa melkein runolliselta. Ehkä, mutta runous auttaa muistamaan. Totta. Ajattelen, että voisimme pian lukea yhdessä lyhyen runon. Hyvä ajatus. Se olisi uusi haaste. Mutta nyt haluamme vähitellen koota yhteen. Kyllä, ydinkohdat loistavat jo edessämme. Haluatko aloittaa vai aloitanko minä? Aloita sinä vain, niin täydennän. Selvä. Ennen kuin aloitat, kuuntele hetki hiljaisuutta. Kaunista. Tämä hiljaisuus kantaa jokaista uutta sanaa. Juuri niin. Hyvä. Mun mielestäni se oli kaunis lause lopettaa. Tiivistänkö kaiken? Ole hyvä, se olisi ihanaa. Ennen kuin aloitan, muistan pienen anekdootin. Oi, kerro se nopeasti. Se sopii varmasti hyvin. Eilen kuulin naapurin harjoittelevan, hän toisti sanaa valot. Hän ei sanonut lopun teettä, joten se kuulosti hassulta. Ja mitä sinä teit? Sanoin ystävällisesti seinän läpi. Se tee haluaa kuulua. Mahtavaa. Kuulostiko se sen jälkeen paremmalta? Kyllä, nauroimme molemmat. Hetken kuluttua hän sanoi sen selvästi. Tällaiset pikkohtaamiset pitävät kielen elävänä. Aivan. Ne muistuttavat, että ääntäminen on arkea. Esimerkki sopii täydellisesti, koska se näyttää miltä mukana pysyminen kuulostaa. Nyt olen valmis yhteenvetoon. Istun rennosti ja kuuntelen. Ehkä kuulijat hakevat juuri kynää ja paperia. Hyvä idea. Kirjallinen yhteenveto auttaa muistamaan. Annan heille hetken hengittää syvään. Hengitetään kaikki yhdessä. 1, 2, 3. Hyvä. Nyt aloitamme. Mennään. Tässä siis yhteenveto. Yritän sanoa kaiken selkeästi ja hitaasti. Näin kaikki ymmärtävät meitä. Täydellistä. Ja jos jotain puuttuu, täydennät sen. Sovittu. Hyvä, nyt aloitan oikeasti. Istuvatko kuulijat mukavasti? Jollei, vaihtakaa asentoa nopeasti. Uskon, että liikkuva selkä oppii paremmin. Haha, totta. Mutta nyt riittää jumppaa. Sopii. Hengitä vielä kerran syvään. Ja mennään. Start. Nyt. Ok, tässä katsaus. Tänään näytimme 5 osassa, miten Suomi tulee hiljaa osaksi kotia. Ensin kerroimme, miten taustalla auttavat hiljaiset äänet, laulut ja puhe. Sitten puhuimme pikkurutiineista, kuten kirjoittamisesta kahvin kanssa, laulamisesta hampaiden pesussa ja peilipuheista. 3. osassa jaoimme hauskat virheemme. Sanoimme, että virheet ovat ystäviä, sillä ne näyttävät rohkeuden ja edistyksen. Sen jälkeen muistimme muiden antamia vinkkejä. Musiikki, lastenkirjat, vastakysymykset ja pelit tekivät oppimisesta värikästä. Opimme myös, että neuvoja pitää sovittaa, sillä sama kenkä ei sovi kaikille. Viimeisessä pääosassa puhuimme mukana pysymisestä. Laitoimme rutiinin mieliala edelle.
Sidoimme Suomen tiskaukseen, lenkkiin, koiriin, kasveihin ja pieniin ystävätapaamisiin. Selitimme, että uteliaisuus on vahvempi kuin pelkkä kuri. Yhdessä tämä luo kuvan kielestä vieraana, joka kutsutaan ystävällisesti. Ei pakkoa, vaan jatkuvaa, lempeää läsnäoloa. Korostimme kärsivällisyyttä, iloa ja pieniä voittoja, kuten kahvikippis tai keittiötanssi. Tätä polkua kulkeva rakentaa hitaasti kodin sanoille. Siinä on keskustelumme ydin. Haluan vielä korostaa, että tauot ovat sallittuja. Vapaa päivä voi antaa uutta energiaa. Muistutimme, että edistys tulee usein hiljaa ja näkyy vasta myöhemmin. Siksi kannattaa selailla vanhoja virhelistoja ja juhlia matkaa. Kutsuimme kaikkia keksimään omia rituaaleja ja kirjoittamaan kokemuksistaan meille. Näin kasvaa pieni yhteisö, joka kuuntelee, puhuu, kirjoittaa ja nauraa yhdessä. Tämä tiivistää kaiken. Kiitos Mika, se oli selkeä ja lämmin yhteenveto. Ole hyvä. Toivon, että kuulijamme pysyivät mukana jokaisessa kohdassa. Jos kysymyksiä jäi, kirjoittakaa meille, vastaamme mielellämme rauhassa. Aivan. Iloitsemme jokaisesta palautteesta ja pienestä tarinasta. Minulle tämänpäiväinen keskustelu oli erityisen rento ja inspiroiva. Minustakin se teki hyvää. Esimerkkisi toivat väriä. Kiitos sinulle. Täydennämme toisiamme hyvin, luulen. Olen samaa mieltä. Tiimihuumorilla opii kevyemmin. Kuulijoille, kokeilkaa ehkä jotakin pientä vinkkiä jo tänään. Asettakaa tavoite, joka mahtuu 5 minuuttiin. Ja kun se onnistuu, palkitkaa itsenne tanssilla tai kahvilla. Juhliminen on tärkeää myös pikkuedistyksestä. Ennen kuin hyvästelemme, kiitos kaikille, jotka kuuntelevat. Ilman teitä tätä podcastia ei olisi. Uteliaisuutenne kantaa meitä. Pysykää terveinä, pysykää uteliaina ja antakaa kielen virrata lempeästi. Odotamme innolla, että olette mukana myös seuraavassa jaksossa. Paina tilaa tai muista vain nimemme, miten sinulle sopii. Pysymme täällä valmiina uusiin keskusteluihin ja moniin Suomen sanoihin. Nyt on aika sanoa hei hei. Hei hei kaikki, pitäkää hyvää huolta itsestänne. Nähdään pian ja kiitos kuuntelemisesta. Ottakaa tänään rauhallinen hetki, hengittäkää ja ajatelkaa yhtä uutta sanaa. Ehkä se on ikkunalauta, ehkä leppoisa, ehkä jokin muu. Kirjoittakaa se ylös, sanokaa se ääneen ja hymyilkää. Silloin sana ei jää yksin, vaan kerää kavereita. Lupaan.